K vähän sumppu 5. Vasen täys 6. Oikee vasen helppo 250. Jatkuu vasen eri pidä 2. Vasen eri pidä 2. Oikea eri plussa ja vasen eri plus. Oikea eri plus ja vasen eri plus 105. Vasen täys jatkuu nyppy keskeltä 5. Oikee helppo maali. Jarru jarru. Joo. Se oli ihan hyvä. Joo, perkele mikä pito. Niin se on. Ei voi uskoa. Hirvittää vaan nähdä noin renkaat tää Siis joo. 2 pätkän jälkeen. Joo, ja sit... Nyppy keskeltä 3, oikea K plus vähän sumppu, jatkuu vasen K pitkä älä 4, pitkä älä 4. Ja tarkasti mennään tää loppuun. Pitkä aukee 2. Oikee K jatkuu vasen K plussa 3. K plus 3. Vasen K plus 3. Oikee K plussa. Jatkuu vasen täys 150, 170. Eli nyppy keskeltä, sidos 170, vasen eri pyöreä. Vasen eri pyöreä. 200. Pikkunyppy 4, oikee helppo. Jatkuu vasen K plus 200.